Silloin alkuun, kun opiskelin datanomiksi, niin no se on aika niinku jätkä porukkahan se on, kun datanomiksi opiskellaan, niin 16-vuotiaat nuoret miehet hirveän näyttämisen halu ja haluaa niinku olla se top gun siellä jätkäporukassa, niin ei oikein niinku pystynyt opiskelemaan tunnella, kun tuli vaan lähinnä niinku perteiltyä ja ei oikeastaan tehty juuri mitään. Ja sit se meni ihan lätkiksi koko touhu. Ihmettä pääsin sen koulun edes läpi. Takaisin koulun penkille sai tulemaan se, kun ammattikorkeakouluun koitin hakea nyt. Ja pääsin sinne pääsykokeisiin asti. Ja kun oli käynyt pääsykokeet, mut hyväksyttiin sisään. Ja sitten menin viemään niitä meikäläisen todistuksia sinne. Niin mulle sanottiin, että on hakenut väärällä arvosanalla sisään. Että hain tutkintotodistuksen arvosanoilla, mut mun on pitänyt hakea Y-ainetodistuksella. Eli just nämä matikka, kemia, fysiikka, englanti, jne, jotka on mulla vanhasta koulusta ykkösenä. Minä silloin aikanaan kävin datanomiksi itteni. Ja siellä opiskelut meni vähän mitään meni, kun 16-vuotias nuori mies, niin ei sitä hirveästi kiinnosta sille opiskella. Ja kaikki meni niin kuin suoraan ykköseksi. Kurssit mentiin läpi just ehkä oltiin paikalla. Ja koulu kun loppui, niin tein vähän aikaa hommia. Kaiken näköisiä duuneja tein ihan laidasta laitaan. Ja sitten meni inttiin ja intissä kävin lääkintämiehen sen osion. Ja siinä niin kuin rupesi tulemaan silleen, että ehkä tää on tää meikän juttu, että hoitoala, se voisi olla se juttu. Niin meni hoitoalalle ja opiskelin lähihoitajaksi, mutta en kuitenkaan niitä Y-aineita käynyt siellä uudestaan. Ajattelin, että mä jään siihen lähihoitajan duuniin, että ei mun tarvii käydä niitä Y-aineita, matikka, fysiikka, kemia ja sun muut. Ja sitten kuitenkin jossain kohtaa heräsi jatko-opiskelupaikasta haaveet ja ajattelin, että vois käydä sen uuden koulun. Ja on nyt hakenut niihin kouluihin 4 vai 5 kertaa, mutta en päässyt pääsykokeisiin, koska mulla on ne vanhat Y-aineet ykkösen keskiarvolla. Ja laitoin ihan kokeilun vuoksi Hujasen Heikille viestiä, että onko mulla mahdollisuus, että päästä korottamaan niitä vanhoja Y-aine-arvosanoja. Ja Hujasen Heikille tuli viesti, että on mahdollisuus. Ja jännällä uudella motivaatiolla menin sitten takaisin kouluun. Kun ne oli ykkösiä, niin nyt ne on sitten kolmosia. Ja nyt kokeillaan uudestaan, että pääsisikö johonkin kouluun vielä hakeutumaan. Y-aineet on ne, jotka on kaikkein tärkeimpiä siinä kohtaa, kun lähdetään jatko-opiskelupaikkaa valittamaan. Silloin kun me olin Y-aineessa, niin ei minun kiinnostanut yhtään mikään ruotsin opiskelu. Mä vaan sanoin sille opettajalle, että ei me käytetä ruotsia ikinä. Ja se opettaja koitti mulle sanoa, että vaikka sä et sitä ruotsia käytä, niin se numero se merkkaa ihan hirveästi. Ja nyt se vasta tajuaa sitten, että se numero merkkaa enemmän kuin ne muut numerot. Ammatilliset aineet, totta kai ne jeesaa, mutta ne Y-aineet on ne, mistä se koostuu se sun todistus, kun sä lähdet taistelemaan sitä korkeakoulupaikasta lukion käynnöiden kanssa. Niin kaikilla on samat aineet kuitenkin, samat Y-aineet, mitä niin lähdetään kilpailuttamaan. Et jos sulla on kaikki ykkösiä, niin sulle käy niinku mulle. Meet sitten 5 vuoden päästä takaisin sinne, korjaan 10 vuoden päästä takaisin sinne. Silloin kun pääsin datanomista, niin ajattelin, että pidän semmosen pienen välivuoden ennen kuin lähden inttiin. Kokeilin niitä kaikkia eri duuneja. Siihen aikaan Joensuussa niin ei ollut oikein millekään muulle alalle kuin hoitoalalle hommia. Mut siihen aikaan en ollut vielä hoitoalalla, niin työkkärin meni ja sanoi, että antakaa mulle niitä harjoittelun läpysköitä, niin mä lähden koittamaan onneni tuolla työmarkkinoilla. Sen kokonaisen vuoden verran me tein niitä työmarkkinatukihommia. Koko ajan tein jotain ja kokeilin varastohommia ja oli mikrotukena ja ihan niinku laajasta laitaa löytyi kaiken näköistä hommaa. Gigantissa oli myyjänä jossain kohtaa ja ihan niinku laajasta laitaa. Mä kävin nyt Jyväskylässä yhteisöpedagogian pääsykokeessa. Mä oon aina tykännyt tehdä töitä nuorten kanssa. Et nuorten kanssa töiden tekeminen on hirmu hauskaa ja palkitsevaa välillä. Joskus erittäin vähän palkitsevaa, mutta toivottavasti nyt pääsen sinne ja Honkalampi keskuksella on vielä erityishuollon hoitajana. Siellä on duunit mielenkiintoisia ja mukavia. Toivottavasti jatkuu vielä mahdollisimman pitkään ne duunit. Ja toivottavasti saan koulupaikan 7. päivä heinäkuuta saan tietää, että tulinko valituksi. Ja jos tuli, niin sitten se kohtaa silleen, että meikäläinen lähtee Jyväskylään kohti menemään.